Mä aloitan tämän videon yhdellä vinkillä, joka on ehkä vähän epätavallinen. Ja se on, että kun tapaa uuden ihmisen, niin mä väitän, että sun juttujen ei yleensä kannata olla yli 10 sekunnin pituisia. Eli silloin kun tapaa uuden ihmisen. Eri asia on se, että jos te tunnette jo jonkin verran ja sä tiedät, että mitkä asiat kiinnostaa tätä henkilöä. Siinä tapauksessa pidemmät tarinat on ihan ok. Tämä 10 sekunnin nyrkkisääntö on erityisen tärkeä juttu Suomessa, koska täällä ei ole tapana keskeyttää muita. Eli jos sä alat kertomaan jotain pitkää tarinaa, niin suomalainen ei tule luultavasti missään vaiheessa keskeyttämään sua ja teidän keskustelusta tulee valitettavan yksipuolinen monien ihmisten kanssa. Pitkissä tarinoissa on myös se huono puoli, että on hyvin todennäköistä, että sä alat kertomaan jotain pitkää juttua asiasta, joka ei kiinnosta tätä henkilöä. Tai vaikka se puheenaihe kiinnostaisikin häntä, niin toiselle voi tulla semmoinen olo, että hän on vain semmoinen astia, johon sä kaadat tarinoita sun tietämyksestä ja saavutuksista. On myös mahdollista, että sä alat heti kertomaan joitain pitkiä juttuja aiheesta, josta tää sun potentiaalinen uusi ystävä tietää enemmän kuin sinä. Tää on käynyt mulle myös joku sen kerran mun elämäni varrella. Eli on mahdollista, että alkaa mansplainata. Sulle on varmasti mansplainattu joskus ja sä tiedät, miltä se tuntuu. Mä en sano, että jos tää ihminen tietää joistain asioista enemmän kuin sinä, niin teistä ei voi tulla ystäviä. Sulla voi olla hyvinkin vahvuuksia, joita tällä henkilöllä ei ole. Ehkä hänellä on esimerkiksi vaikeaa löytää tyttöystävää tai poikaystävää, tai hän haluaa vaihtaa työpaikkaa ja sulla saattaisi olla jotain hyviä ideoita siihen. Ehkä sä voit auttaa häntä niissä asioissa. Tai ehkä sä voit antaa vain sen lahjan, että sä kuuntelet ja ymmärrät tätä ihmistä. Jokainen meistä haluaa, että muut ihmiset ymmärtää meitä ja monilla ihmisillä on semmoinen tunne, että heitä ei kuunnella tarpeeksi. On tietty kivaa jutella ihmisten harrastuksista ja viikonlopusta ja semmosista kevyistä asioista, mutta mun mielestä on myös hyvä yrittää selvittää, että mitkä asiat on haastavia tälle ihmiselle. Ja on tärkeää yrittää selvittää, että mitkä ovat tämän ihmisen prioriteetteja. Jotkut ihmiset ei tietenkään halua kertoa niistä, ainakaan heti. Joidenkin ihmisten on vaikeaa luottaa uusiin ihmisiin, tai sen luottamuksen saavuttaminen, siihen voi mennä aikaa. Hyvät kysymykset voi auttaa ihmisiä avautumaan. Myöhemmin tässä videossa mä kerron joitain kysymyksiä, joita mun mielestä kannattaa kysyä. Siksi mä suosittelen katsomaan tämän kokonaan. Kuten mä sanoin, useimmat suomalaiset ei keskeytä sua, joten kysymykset on erityisen tärkeitä täällä. Muutenkin on hyvä antaa tarpeeksi tilaa toiselle ihmiselle keskustelussa. Aina ei tarvitse kysyä jotain hienoja kysymyksiä. Yksi tapa antaa tilaa toiselle on yksinkertaisesti vain toistaa pari sanaa, mitä toinen on just sanonut. Eli jos joku sanoo sulle, että mä tykkään viettää aikaa mun koiran kanssa, niin sä voit sanoa, että koiran kanssa.
on hyvin todennäköistä, että sen jälkeen tämä henkilö tulee kertomaan lisää hänen koirastaan. Kaikilla meillä ihmisillä on mielenkiintoisia tarinoita kerrottavana ja uskomattomia sattumia. Ja se, että kuuntelee ihmisiä, niin monesti kuulee myös tosi mielenkiintoisia ja hauskoja juttuja. Ja sitten tämä on monille itsestään selvää, mutta ei kannata yleensä heti kääntää puheenaihetta itselle tärkeisiin asioihin. Eli jos joku kertoo sulle hänen koirastaan, niin ei kannata sanoa ainakaan heti jotain, että no mua ei eläimet hirveästi kiinnosta, mua kiinnostaa enemmän urheilu tai historia. Tai... Jos tällä tavalla kääntää heti puheen sulle tärkeisiin asioihin, niin sun keskustelukumppani ajattelee luultavasti, että okei, puhutaan sitten vain sulle tärkeistä asioista. Hän vaikuttaa vähän itsekeskeiseltä henkilöltä. On myös äärimmäisen tärkeää, ettei tuomitse toista ihmistä. Ihmiset vihaa tuomitsemista, niin kuin sä oot varmaan huomannut jo, jos sä oot yli 20-vuotias, toivottavasti, mutta mä haluan muistuttaa sua tästä asiasta. Monet ihmiset vaan kävelee pois tilanteesta, jos heitä alkaa tuomitsemaan. Mä sanoisin, että jos tuomitsee toista, niin se kuulostaa vähän siltä, että sä sanot, että mä olen parempi ihminen kuin sinä. Monesti siinä tulee semmoinen tunne ihmisille. Mä tiedän, että voi olla joskus vaikeaa olla tuomitsematta toista. Jos vaikka joku kertoo sulle, että hänen ei tarvitse pestä käsiä vessan jälkeen, tämän mä olen kuullut. Tai jos joku kannattaa jotain ääri-ideologiaa. Mutta jos sä kuuntelet tätä ihmistä ja et tuomitse häntä, niin on paljon todennäköisempää, että tämä ihminen kuuntelee sua ja on avoimempi kuulemaan sun mielipiteitä ja joskus jopa muuttamaan mielipidettä. Ja siitä tuomitsemisesta vielä, me ihmiset tuomitaan myös meidän kasvon ilmeellä. Ja ihmiset yleensä aistii sen tosi helposti, eli me saatetaan nostaa meidän kulmakarvaa tai toista suupieltä, tai vaan tuijotetaan hiljaa toista ihmistä. Mun mielestä on hyvä ottaa semmoinen asenne, että jos mulla olisi samanlainen tausta kuin tällä ihmisellä, niin mä saattaisin hyvinkin ajatella samalla tavalla. Se ei tarkoita sitä, että mä hyväksyn kaiken, mitä tämä ihminen sanoo tai tekee. Se ei tarkoita, että mä olen ovimatto. Ihmiset ei halua, että sä ajattelet juuri samalla tavalla kuin he. He haluaa, että sä ymmärrät heitä ja et tuomitse heitä. On täysin mahdollista ystävystyä ihmisten kanssa, joilla on erilaisia mielipiteitä. Mulla on ystäviä, jotka ajattelee eri tavoin joistain asioista ja se on ihan ok ja me pystytään olemaan silti ystäviä. Verrattuna joihinkin muihin maihin suomalaisilla on suht paljon vapaa-aikaa yleensä. Ja se on mun mielestä hyvä puheenaihe suomalaisten kanssa. Suomalaisilla on yleensä harrastuksia, jotka on tärkeitä heille. Tai he opiskelevat jotain vapaa-ajalla. Esimerkiksi mä opiskelen kieliä mun vapaa-ajalla. Suomessakin on kyllä ihmisiä, jotka tekevät töitä 12 tuntia päivässä tai jotain. Ja täälläkin on ihmisiä, jotka nauttii enemmän työstään kuin vapaa-ajasta. Mutta on tietenkin paljon myös ihmisiä, jotka ei tykkää heidän työstä tai he häpeävät heidän työtä.
Siksi tämä kysymys, että mitä sä teet työksesi tai mikä sun ammatti on, niin se ei mun mielestä ole kovin hyvä kysymys. Ainakaan se ei ole mun mielestä hyvä ensimmäinen kysymys. Parempi on mun mielestä kysyä, että mitä sä teet elämässä? Ja ihminen voi sitten valita, että puhuuko hän vapaa-ajasta tai työstä. Tässä on myös muutama muuta hyvää kysymystä mun mielestä. Mitä sä teet vapaa-ajalla? Oliko sulla hauska viikonloppu? Miten sä lataat akut töiden jälkeen? Tykkäätkö sä talvesta? Kuten mä sanoin, on myös hyvä selvittää, mitkä asiat on haastavia tälle ihmiselle. Jos hän esimerkiksi kertoo, että hänellä on lapsia, niin sä voit kysyä, että minkälaisia haasteita sulla on sun lasten kanssa. Nämä haastekysymykset ohjaa keskustelun asioihin, jotka on tärkeitä tälle ihmiselle. Suomalaisten kanssa voi olla vähän vaikeaa tutustua jossain bussissa tai muualla yleisellä paikalla. Täällä ei ole tapana mennä istumaan jonkun viereen bussissa tai metrossa, jos siellä on vapaita tuolipareja tai penkkejä. Jos haluaa suomalaisia ystäviä, niin yksi hyvä paikka voi olla erilaiset harrastukset tai tapahtumat, kuten konsertit. Siellä teillä on yleensä joku yhdistävä intohimo tai kiinnostuksen kohde, niin ei tarvitse miettiä niin paljon, että mistä te voitte puhua. Sä voit pyytää myös suomalaisen kaverin tai muun maalaisen kaverin johonkin tapahtumaan. Joillain ihmisillä voi olla vähän tylsää elämässä ja ne voi olla tosi kiitollisia, jos sä kutsut heidät johonkin kivaan tapahtumaan. Ja on hyvä muistaa, että kaikki suomalaiset ei ole samanlaisia. Se on mun mielestä vähän rasistinen ajatus, joka ärsyttää mua pikkasen. Suomessa on monenlaisia ihmisiä. Nykyään täällä, varsinkin pääkaupunkiseudulla ja mä luulen, että muissakin isoissa kaupungeissa on myös aika paljon ihmisiä, jotka on syntyneet jossain muussa maassa tai heidän vanhemmat on tulleet muualta. Monet suomalaiset on asuneet ulkomailla ja heille voi olla tosi helppoa jutella monenlaisten ihmisten kanssa. Mä annan vielä yhden vinkin, joka pätee varsinkin Suomeen. Monet suomalaiset on ylpeitä meidän historiasta ja on lukeneet siitä jonkin verran, vaikka pitää sanoa, että meidänkin historiassa on joitain vaikeita asioita ja häpeäpilkkuja. Mutta suomalaiset on esimerkiksi ylpeitä siitä, että me pysyttiin itsenäisenä valtiona toisen maailmansodan jälkeen, toisin kuin melkein kaikki Neuvostoliiton naapurit. Sun ei tarvitse tietää valtavasti Suomen historiasta, mutta mä uskon, että monet suomalaiset on iloisia, jos sä tiedät edes jotain meidän historiasta. Tai jos sä et vielä tiedä mitään, niin sä voit kysyä siitä aiheesta. Ja, sä voit myös kysyä esimerkiksi, että mua kiinnostaisi kuulla sun suvun historiasta, jos haluat jakaa ennen modernia teknologiaa jo pelkästään talvesta selviytyminen ja ruoantuotanto ei olleet helppoja täällä Suomessa, jossa on yleensä aika pitkä talvi. Paljolti sen takia täällä Suomessa on muuten suht pieni väkiluku. Vaikka voidaan sanoa, että me painitaan isommassa painoluokassa. Olisi mielenkiintoista kuulla myös sun kokemuksista arvon
katsoja. Miten sä tykkäät tutustua uusiin ihmisiin? Jos sä olet asunut Suomessa tai asut täällä, niin mitkä asiat on auttanut sua tutustumaan suomalaisiin? Tämä on aika iso aihe, niin mä aion tehdä myös toisen videon. Ja ehkä mä sisällytän toiseen osaan sun vinkkejä. Toivottavasti nähdään taas. Moi moi!